Terve. Rankamettää nyt menossa, että aika paljon täällä pellolla on lunta, niin katsottapa miten vaikuttaa menemiseen tuntuu, jos laittaa tassauspyörästön päälle. Ensi ilman tassauspyörästöä. No niin, eli melko ketkutusta. Pistettävä tuolta tuo päin. Rupee summeri soimaan. Kuten huomaatte, niin meno tässä tuu kovasti. Ei ole enää ketkutusta yhtään. Pilari ei väpäile. Ja kyllä niistä on hyötyä tällä kelillä. Jauhatusta olla. Tarvi enää pitkästi mennä, niin saa hypätä tuonne risukkoon. Käydään vähän polttoputa tekemässä. On siinä kuitenkin, kun tuota katsotaan tuonnekin päin, niin melko kahalulta on. Vielä tahtoo olla hangenpoikesta tuossa pinnassa, niin jauhatta. Saa nähdä pitääkö nuo aija ponssulaa pois, ei tänne teidän maataloushaktorilla olla asiaa. Joo, tankkasin lähtissä koneen kotona ja rasvailin pikkusen, niin tuota käyvä hakkaa muutama kuorma polttopuuta, niin ajaa nyt lähipäivinä ne sitten pois. Joo, tietokonekin aukasi, eikä tos ollut välttämätön. Ei tarvi määrä mitään katkua. Lunta niin paljon, että tahtoo haikata haitata menua, niin tuosta tuo tuntuu, että se ei rupia lähteä kiipiämään tuonne penkan päälle. No, nitkuttelemalla nousi. Auttaa kun vähän rumpua käänti. Kitkuttelen. Oli pikku ojaa tuossa. Nyt taitaa päästäkin ihan kohtuudella. Pikkainen oja oli tuossa. Näkyykö tässä? Välissä tuossa niin ojaa myötenhän se on siinä mennyt. Eiköhän se tuosta meekin. Ja tästä tää kanavan reunaa vielä joku 100 metriä. Puikkaan tuonne vasemmalle koivikko. Mutta eipä muuta. Se on moro.